EUn jäsenmaissa on virinnyt raidevihamielistä liikehdintää. Samaan aikaan vaaditaan oikeutta vaikuttaa yhteiskunnan tuen varassa elävän taiteen sisältöön. Vieraaksi mielletyn taiteen integraatio-ongelmista halutaan nyt tehdä kartoitus. Kansalliset rajat ylittäneet ainekset ja hyvin pitkälle eriytyneet taiteen vapauden ilmaukset pyritään tämän kartoituksen pohjalta kotouttamaan jäsenmaiden omiin traditioihin soveltuviksi ja niitä rikastuttaviksi. Kussakin jäsenmaassa käydään läpi niin sanotun vapaan ja rajoja ylittävän taiteen kiintiöt ja arvioidaan uudelleen, ovatko ne järkevässä suhteessa väestömäärään, taloudelliseen kantokykyyn ja populaation keskimääräiseen taidekäsitykseen nähden. Tehtävää varten EU hakee yksityisiä toimijoita. Suomessa tarjouskilpailun on voittanut Mindless Art Evaluation Research Finland-yhtiö. Tieteellisiä tulkintamenetelmiä käyttävä tutkimusoperaatio tuottaa tehokkaasti tietoa viranomaisille ja auttaa päätöksentekijöitä onnellistuttavan kulttuuripolitiikan strategioissa.